julistan Piekkoin Amazing risteilykilpailun alkavaksi. Mitä se menee? Tässä valmistuu nokkivene, jossa on jo liraus appelsiinimehua laitettu pohjalle. Avaatko tämä? Mä annan sen 4 viikon leipää. Musta tuntuu, että se on pakko avata, jos mä aloitan. Eikö se nokkivene se koko? Ja Jägermeisteria. Nokkivene. Joo. Se lähti vähän vitun pohjoista. Onneks mä en oo. Lähti vähän lapasesta. Mut hei, kuulova. No niin. Simo katko meille vähän. Ei ihan täyteen, siinä on pakko mahtuu vielä. Pitääks sinne mahtuu jotain vielä? Joo, kaljaa. Ei, kyllä. Kyllä, se tekee sen semmosen pienen vähän. Oi se, kyllä on mielenkiintoista. Mitäs täältä tapahtuu? On. Nakkivene. Asianpitäjällä on asia. Parasta mahdollista. Oh, rommi. Hei, rommi. Mitä nyt tuolla oikein makoa? Mustalla merellä lähdellä on noita maita vallottamaan ja liittämään minun imperiumiin. Joo, kyllä. Minä aion vastaa kaanapurteni rommilla. Maistuu rommit, toveri rastiten. Totta kai. Putin ei ole nukkunut. Vaan odottanut silmät kiinni ja tarkkaillut tilanne. Ai. Nyt kyllä hirottaa hirveästi. Toinen Rasputin. Mitä sinä täällä? Asko mitään niinku rommia vaikka? Mä ottaan niin kovasti. Myrskynyt purtesi hävittää. Tyrskyn myrsky. Mutta katsotaanko, olisiko näistä go-boksista neille vähän aamupalaksi? Niin aamupala tosiaan. Olisiko sulla aamupala?
Juh, elikkä, otetaan nyt pongiksi. Te saa oikein kunnon juhlaillallisen. Kuunnelkaa, oi kannibaalit. Saattakaa minut niin irti, niin järjestää teille kansanäärestyksiä ja voitte liittyä minun imperiumiin. Pakannut, olin älkäisiä! Oi, ja voi, armoa Suomi ja emoni luo. Oi, te kannibaali, oi, jo pelasta auka, oi. Tule, katsotaan nopeasti. Joo, makataan saada. No niin, tarinamme sankarit pakenevat henkensä edestä, mutta pahaksi onneksi juoksevat juoksuhiekkaa ja tippuvat hiekan läpi luolaan. Tämä on ylipustien luola. Niillä on täällä rommia. Kappas! Happy ending! Rommia! Olipas se raskas, otetaanpas hiemasta rommia. Se pullo on suhoutunut, se on taskussa. Ei mitään, me vaan tarkkaaveri katsoja. Joo, tarkkaaveri katsoja. Oi, raskasta. Sankareiden löytävä pullo ei ollutkaan rommia, vaan punaisella taikajuomahakassa ajankulkevan takaperin tai sinisellä myrkkyä. Voi voitte päättää niin. Punainen, okei. Okay. Eli käs kertaan tarina takaperin. Myrkkyä! Oletko hankkeesta uudestaan? Tämä on olemassa raskasta, on ylämmän hieman virvoimattomia.